ja Rantakari. Jäälle Teissala Koivisto, jäällä Teissala Koivistoinen, Nättinen vierailta ja Kontiola johtama poppoo Ilvekseltä. Leevi Teissala, vähän kärkikynä, ohi, mikä maali! Leevi Teissala, täällä on tänäänkin hehkutettu ja Teissala näyttää miksi. Ja siitä vielä vähän tuuletusta katsomoon IFK-faneille. Kerrassaan upea yksilösuoritus, kärkikynää ja sitten kiekkoa sisään ja 2-2. Kyllä maistuu myös Teissalalle ja näitähän me on nähty näitä. Rohkeita, hyviä, taidokkaita harhautuksia tämäkin pudotuspeli kevään aikana ja nyt tulee aika makeeseen paikkaan sitä Mellartin pitkä ristisyöttö tonne sinisen päälle ja saa just vältettyä paitsi on sieltä ja sen jälkeen pistetään Löffi siitä vähän vipuun ja selkeä tyylikkäästi vie kiekko maaliin. Pehmeillä lapasilla vispaa 22-vuotias Leevi Teissala tämän pelin tasoihin. Ja tosiaan kyllä tuuletuksista tästä vähän tunnetta, että mitali kiinnostaa. Ja näin lähdetään sitten katsomaan, kun mennään rintarinnan.